Rahamania on podcast rahasta, sijoittamisesta ja yrittäjyydestä. Mä olen Nina Nudlund. Ja mä olen Tellu Otila. Tervetuloa mukaan. Tulot monesta eri lähteestä. Me keskustellaan siitä tänään. Ja siitä olisi tylsä keskustella ihan meidän kahden kesken. Ja siksi meillä on mahtava vieras, eli Hanna Kinnunen. Ja sä oot äh, toimittaja ja näyttelijä. Ja koska me puhutaan, että tulot monesta eri lähteestä, sulla on myös monta, monta muuta roolia. Miten sä itse haluat, tai miten sä yleensä esittelet itsesi niin kuin ammatillisessa mielessä? Tervehdys ensinnäkin ja kiitos, että kutsuitte vieraaksi. Tota, Tämä on tosi mielenkiintoinen puheenaihe. Tota, siis mä, mä, kutsun itse itseäni monesti niin kuin viestinnän viihteä, median monitoiminaiseksi öö, kameleonteksi ja joka paikka yläksi. <hysy> että, et mulla, on niin mulla on viestintätieteiden maisterin koulutus, ja sitten mä opiskellut myös musiikkia, laulajan opintoja tehnyt ja, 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 tota, en ole ammattinäyttelijäksi valmistunut, mutta olen myös kouluttautunut niin kuin näyttelijän työssä. Et jotenkin mä yritän tuommoisen niin kattootsikon alle laittaa itseni ja sitten mä huomaan monesti vähän sille, että riippuu myös kontekstissa niin. et, tai kontekstista, kun kysytään, että mitä sä teet. Että mitä mä niin ensisijaisesti vastaan. Mm. Mm. Mä riippuu kysyjästä, että toisina päivinä mä oon viestinnän niin. asiantuntija ja toisina päivinä mä oon enemmän näyttelijä ja kolmantena radiotoimittaja tai juontaja tai tuottaja. Että et mä taivun moneen myös vastauksissani. Se, selkeästi. Mut, ja viime Kesä, ei, anteeksi, keväänä sä olisit pystynyt olla vaikka muusikko. Sulla oli makee kiertue. No, no siis joo, tai, ja tai ky konsertti. Joo, oikeastaan. konserttisarja meillä oli. Siis, ja laulajahan mä oon tosiaan kyllä myöskin. Että kyllä mä et silleen, oon myös muusikko. <laughs> <laughs> et, tota, no, niin, niin, joo, meillä oli siis Helsingissä, Casino Helsingissä, Show ja Dinner, Hanna S. Adele, A mm. Night To Remember, konserttisarja. Ja, ja tota, se oli semmoinen monivuotinen unelma kanssa, että se laulajan työ on ollut vähän silleen, latenssivaiheessa tässä viimeiset reilut kymmenen vuotta, kun mä oon tehnyt kaikkea muuta, mutta kyllä se musiikki on tullut nyt rytinällä takaisin mun elämään ja, ja, on nähtävästi nyt jäädäkseenkin, että lisääkin musajuttuja on tulossa, että, että, että sekin on kyllä tosi hieno. Mikäs Hannan nuoruudessa tai lapsena, mikä oli sun unelma-ammatti? Oliko sulla jotain haaveita, että mit, mitä susta, mistä sä halusit tulla isona? No kyllä mä aika pitkään lukiossa vielä mä ajattelin, että musta tulee artisti. Mm. Ja sitä kohti mä olin menossa, että mä olin musiikkiluokilla ja musiikkilukiossa. Ja, ja, me perustettiin eka bändi, kun mä olin 14. Ja me ruvettiin tekemään keikkaa, semmoista coverkeikkaa jo silloin yläkoulussa. Ja, ja lukiossakin kierrettiin ympäri Suomea meidän coverbändille. Ja silleen, että kyllä niin kuin se, se muusikon ura oli, oli aika semmoinen vahva vaihtoehto. Mutta sitten lukion loppupuolella mä löysin No, niin kuin tavallaan tuon viestinnän maailman ja, ja löysin itse asiassa, mä oon Jyväskylän yliopistossa opiskellut, niin mä olin lukion tokalla varmaan, kun mä löysin sen Jyväskylän yliopiston viestinnän, se oli silloin puheviestintä nimellä, nykyään viestintä nimellä, niin koulutusohjelma ja mä niin kuitenkin tajusin, että mä haluan myös tonne. Että kyllä mulla on niin kuin aika nuoresta asti ollut silleen niin kuin monta puolta myös niissä haaveissa läsnä, että hyvin semmoinen vahvasti luova puoli, mutta sitten toisaalta semmoinen niin kuin Akateeminen puoli esimerkiksi on kiinnostunut mua myös aina. Ihan pienenä mä ajattelin, että musta tulee lastenlääkäri. <mummin> <mumma> mutta Sitä tota. sä et nyt sivutoimisesti no Sitä mä en Ja sitten jossain <mimma> kohtaa, kun mä tajusin, että pitkä matikka ei ole mun juttu, niin <muman> <mumma> se myös ehkä katkaisi ne haaveet. <mumma> no mutta mitä kaikkea sä teet just nyt? Jos ajatellaan, että nyt eletään tota, syksyä 2023, niin mitä sun pöydällä on nyt? No mun arjessa on mun jokapäiväinen radio-ohjelma, joka tulee maanantaista perjantaihin. Aito on mä juonan päiväohjelma, eli teen kymmenestä kahteen radio-ohjelmaa. sen ohjelman sisällä mulla on olennaisen äärellä podcast, joka tarkoittaa, että mä haastattelen tosi paljon eri alojen ihmisiä hyvin erilaisista aiheista. Että tavallaan niin kuin se radio-ohjelma ja podcastin kombo on yksi. Sitten mä tällä hetkellä työstän yhtä semmoista business, business B2B-podcastia, vastuullisuudesta, joka julkaistaan kanssa tässä syksyllä. Sitten mä näyttelen salatuissa elämissä. Mulla on no 2-4 kuvauspäivää viikossa, keskimäärin 2-3. Ja sitten mä teen myös yrittäjänä sille, että mä nytkin tässä pikkujoulukekko tarjouksia on kirjoitellut muun muassa <hysy> ja ja tota, esiintymis, niin kuin, esim. improteatteria tai Improa. Ja sitten mä valmistelen kahta ensi vuoden produktiota, jotka liittyy musiikkiin ja näyttelemiseen. Ja sitten mä aina kun mä kerkeen, haluaisin tehdä tätä enemmän, mutta tällä hetkellä en ehdi niin paljon kuin haluan, mutta teen jonkun verran myöskin niinku työyhteisövalmennuksia, viestintäjohtamisesta ja työyhteisön vuorovaikutuksesta ja vuorovaikutusosaamisesta työelämässä, että se on myös yksi ulottuvuus. Mulla yeah. ei ihan hiki tule. Niin mulle! <underwear> mä vedän ei se arjessa tunnu niinku, niin kuin se jotenkin niin mutta tosi usein kysytään sitä, että ootko sä jotenkin niin joko maanis joko tai ihan vaan maaninen, että, että mikä sulla niin on hätänä, mutta ei mulla toistaiseksi onneksi oo, että tota, jotenkin niin kun, mä muistan silloin, että minulla on kaksi lasta, jotka on 11- ja 13-vuotiaat, ja mä palasin molempien niin vauvavuodesta aika pian työelämään, ja ja, ja tota, mun mies hoiti molempia lapsia, kun he oli pieniä, että, jotta mä pystyin tekemään sen. Silloin mä työskentelin freelancerina. Ja, ja tota, mä opin silloin, kun, vau, niin kun lapset oli vauvoja, että tunti on tosi pitkä aika, kun mm. sen käyttää oikein. Totta. Ja se on jotenkin semmoinen niin oppiläksy ollut, joka niin kun kantaa mua tänäkin päivänä. Ja sitten mä oon oppinut niin sen, että mä oon oppinut budjetoimaan oikean määrän aikaa niihin asioihin, mitä mä vaikka pitkin päivää teen. Mm. Ja silloin, kun mulla on se oikea määrä aikaa, niin mä en esimerkiksi mä en mieti mitään muuta kuin sitä, mitä mä oon tekemässä. Toi on, toi on kyllä makea taito. Oh. Onko se niin opeteltu juttu? Niin. On, se on opeteltu juttu. Se on tavallaan mun niinku persoonassa ja dynamiikassa ehkä, että mä tykkään pitää montaa palloa ilmassa mm. yhtä aikaa, ja se inspiroi mua eikä stressaa mua. Mm. Mutta sitä arjen stressiä mä oon oppinut hallitsemaan sillä, että mä oon oppinut aikatauluttamaan sitä Mä tunnistan ton kyllä itsekin, että itse mä toimin paljon paremmin, kuin mulla on useampi juttu niin meneillään. Yes. Et sit, jos on vain yksi, niin sit ei siitä välttämättä siitäkään tuo oikein no, mitään. Toi on todella Just tuttua, näin. Että. Miten sit, etsä yrit, yrittäjänä näitä kaikkia asioita vai miten? Niin mulla, kuten... on sekä palkka, mulla, on tällä hetkellä se, mulla on sekä palkkasuhteessa, että mulla on yritys. mulla oli pitkään sillä, että mulla oli, mä ollut aikaisemminkin yrittäjänä, mutta sitten mulla on ollut niinku pöytälaatikossa se yritys sitten pitkään, kun mä oon ollut ikään kuin vakituisessa palkkasuhteessa, mutta sitten tässä jossain kohtaa mä huomasin, että kyllä mun kannattaa ottaa se yritys myös niin kuin ikään kuin tavallaan siihen pöydälle, että nyt, nyt ehkä eletään just semmoista aikaa, että mä niin kuin mietin sitä, että olisiko mun kaikkein järkevintä yrittää muuttaa kaikki mun työsopimukset niin, että mä olisin ikään kuin vain yrittäjä, mutta toistaiseksi tämä on toiminut tälleen ihan hyvin. Mutta onko sulla sitten nuo työsuhteet, niin kun, jos niitä mietitään, tai sitten okei, teet yrittäjä, yrittäjänä yrityksen kautta, mutta onko se sitten niin kuin pitkäaikaisia? Että jos ajattelee, että et, teeksä vaikka sun näyttelijähommasta niin kun, jonkun X vuoden sopimuksen, vai tietenkin ymmärrän, että et voi niin kun, puhua niistä ja näin, mutta siis ylipäänsä sillä, että Onko ne vaikka toistaiseksi voimassa olevia vai miten, miten noin niin teidän alalla menee? No ne on erilaisia niin, ja ne on, ne on myös hyvin yksilöllisiä ja joo. ne on myös hyvin tuotantokohtaisia ja ne on niin kuin tietenkään ei voi olla ikään kuin montaa toistaiseksi voimassa olevaa sataprosenttista niin. työsuhdetta <tosan> niin. voimassa päällekkäin, että Suomessa se on sillä <tosan> Se voisi olla erilainen, niin, <tosan> ei vaan sillä niin. <tosan> <tosan> niin, mutta että. Mutta et, et se, se, riippuu, se riippuu tuotannosta, se riippuu myöskin siitä niinku tavallaan produktiosta, että minkälaisia ne, minkä luonteisia Joo. ne on. Lähinnä kysyn sitä ehkä siitä näkökulmasta, että kun sulla on kuitenkin monta tavallaan duunia ja sitten pitäähän sun niitä suunnitella Kyllä. ja niinku miettiä niitä omia tulovirtoja myös. Koska Kyllä. toihan on niinku itse asiassa hyvin moderni tapa tehdä duunia, jos ajattelee ja tohonhan varmaan tämä maailma on yhä enemmän menossa, että on kuin niinku ei ole välttämättä sitä yhtä päätyötä, tai voi olla yksi päätyö, mutta sitten voi olla siinä sivussa myös niin kuin muita. Niin sinähän olet ihan loistava esimerkki niin kuin tällaisesta. Mutta siihen liittyy varmaan myös paljon sitä, että miten sä hallitset niin kuin sitä kuviota, koska kyllähän sun pitää niin kuin suunnitella, että mistä se leipä vaikka tulee tämän vuoden jälkeen tai, tai kahden vuoden päästä tai muuta. Kyllä. Joo, ja mä oon itse asiassa tehnytkin sen silleen, että... Onko sulla joku Excel sun näistä projekteista? Mä oon olen niin surkea Excelissä, <coughs> että mulla on mindmappeja ja muistiviikkoja. Mä oon humanisti. <coughs> Aivan, sori. <coughs> Mies hoitaa perheessä Excelit, onneksi. Mä kyllä yritän opetella, mutta se on hyvin yksinkertaista Excelin käyttöä. Mutta siis tota, mut joo, kyllä sillä tavalla, että mulla on niinku semmoinen... Mä niinku suunnittelen monitasoisesti, että mä suunnittelen mun työelämää sillä, että mä tasaisin väliajoin tein semmoisen niin kuin ikään kuin viiden vuoden tavoite, että ikään kuin haave semmoisen suunnitelman. Jos mä niin kuin listaan, että mitä mulla tapahtuu nyt, mitä mä haluaisin, että tapahtuisi sitten viiden vuoden päästä ja mitä pitäisi tapahtua siinä välissä, että mentäisiin sinne. Makee. Ja sitten niin tavallaan talousnäkökulmasta, niin koska mulla just tulee monesta suunnasta, niin mulla on silleen, että mulla on tietty niin kuin kivijalka, mm. joka on jotain toistaiseksi voimassa olevaa. Joo. Tänä päivänä työelämässä mitä tahansa niin. voi tapahtua, mutta ainakin sopimusluontoisesti on oletus niin, että tämä on toistaiseksi voimassa oleva, ja tämä tuo mulle tietyn semmoisen niin tasaisen kassavirran. Joo. Sitten mulla on toi projekti, jonka mä tiedän, että se kantaa tonne asti, se tuo mulle X määrän. En välttämättä edes tiedä, että kuinka paljon se tuo sitten sen vuoden aikana, mutta siitä on joku niin kuin suunnitelma. Ja sitten on ö, kolmas taso, joka on sitten esimerkiksi ne keikat, joista ei voi koskaan tietää, mm. että tavallaan mä oon sillä tavalla niin että et semmoisen niin kuin ne perus ikään kuin arjen talouden pilarit on mulla silleen aika niin kuin tasaisen varman tappavat ollut nyt muutaman, tappavat, niin. Niin kuin muutaman <laughs> vuoden, on jo onneksi vielä tappavat, mutta siis kuitenkin silleen niin kuin, että semmoiset, että on tiennyt tietyn asian jo, tai tietyn määrän vaikka kuukaudessa aika pitkään. Se on Mut aika suunnitelma. Se on aika suunnitelmaista ja siihen perustuu vaikka asuntolainat ja tällä niin. tavalla. Mutta sitten, tota, äh, niin kuin sitten on, ne, on ne, tietyt niin kuin liikkuvat osat, sitten, joita mä en niin kuin tavallaan voi tietää mm. ennakkoon, niin. jotka Mut menee ne sit ei, myös siihen yrittämiseen. Mutta ne, ei niin. Tavallaan, niin kuin, ne ei välttämättä niin kuin keikauta myöskään niin. sitten mitään. Just näin. Miten muuten, kun esimerkiksi, ja jos että haluan vastata, mutta niin kuin jos ajattelee vaikka pankkineuvottelut, se, että hakee asuntolainaa ja muuta, niin äh, mi miten niissä niin kuin nämä sun eri Tulon tietenkin jos sulla on toi vahva beissi, niin sit se varmaan perustuu hyvin vahvasti siihen. Joo, ja sitten tavallaan kyllä mä, kyllä mä sitten myös niinku kaivan tavallaan niinku tuoreemman verotodistukseen niin. siihen, koska sitten sehän niinku ikään kuin kokoaa sen, mitä on vastikään tapahtunut, ja sieltä mä pystyn myös osoittamaan sitten, että mitkä asiat vaikka jatkuu ja kyllä ja näin. Joo. Että tota, kyllä se, niinku, se on niinku mulle yksi semmoinen aika, aika niinku iso, koska kyllä mä huomaan sen sillä tavalla... Ö, jossain pankkineuvottelussa, olen huomannut sen, että se, on, niin kuin, se saattaa olla tosi hämmentävää, niin kuin tänäkin mm. päivänä se on todella hämmentävää, vaikka mä sanon, että okei, tämä on mun niin kuin, ikään kuin vakituinen työ, mm. mitä mä teen, ja tässä on niin kuin, se todiste siitä. No mitä tämä kaikki muu sitten niin kuin, on, mm. että mitä tässä, ja sitten kun mä yritän selittää, että no tämä on tällaista, niin että myös ala on tämmöinen, että, mm. että se, on, se on niin kuin Siinä on monta oksaa ikään kuin yhden puurungon ympärillä, ja se on ihan luonnollista ja se on täysin hallittua ja suunnitelmallista, niin edelleenkin tänä päivänäkin saattaa, että no miten tämä miten, miten on mahdollista. Niin, että sitä joutuu vähän niin selittelemään. Niin. Mutta sitten mä oon kyllä huomannut, että mm -hmm. valitaan myös pankit sitä, sitten sen ymmärryksen niin. kautta, että jos jo liikaa selittelemään, niin sitten mennään jonnekin muualle, missä ei tarvitse niin paljon selittää. Mut sitten, toi on. Niin kuin, ei tos... kun joo, että sitä on kuuluvaa just tosi paljon, että jos on niin kuin yrittäjänä vaikka on tosi hyvät tulot ja eh, on vakituinen asiakaskunta ja kaikki niin kuin pyörii tosi hyvin, on monta vuotta pyörin, niin silti joutuu vähän niin kuin hattukourassa menee pankkiin, että sitten, että sitten sulla on tämmöinen NS-palkkatyö, joka ei välttämättä tuota kauhean hyvinkään ja voi olla hyvinkin epävarma, niin joo joo, lainaa vaan annetaan. Että, että se on jännä, miten niin kuin eletään aika vanhanaikaisesti. Joo, ja ne tavallaan niin kuin ollaan tosi konservatiivisia mm. tosissaan sen, niin kuin semmoista asenteiden kanssa mm. myöskin. Kyllä, just Olin ihan samaa sanomassa. Okay. Että se on niin kuin hämmentävää, <laughs> miten yeah. niin kuin tavallaan tullaan perässä tietyissä asioissa. Toki kyllähän pankit pelaa sitten, nämä haluaa pelata tavallaan omaan varmaan pussiin, mutta se, että kuinka se varma, varma niin, niin juuri tämä, niin on tosi kyllä hämmentävää. Ja se pitää sanoa vielä noista asenteista, että niin kuin tohon, että tekee montaa asiaa, niin kyllä mä muistan vielä silloin joskus 2000-luvun alkupuolella, kun vaikka olin jossain lehtihaastatteluissa silloin, niin niin kun mä olin vaikka ensimmäistä kertaa näyttelemässä salkkareissa silloin parikymppisenä, kaksivitosena, niin mä silloinkin tein silleen, että mä olin niin kuin talvet ikään kuin näyttelijänä, mutta sitten mä olin kesät ö, uutistoimittajana Yleisradiossa. Niin mä muistan, kun multa kysyi toimittajat vähän sille vihasestikin, että no, mitä sä niin oikein aiot olla? Mitä sä niinku, niin, mit sä oikein, niin. että mikä sä niinku oikein aiot olla? Että se voi olla kaikkea. Mä, sit mä olin aina vaan silleen, että Miten niin ei voi? Niin. Kesällä mä oon uutistoimittaja, <laughs> talvella mä oon näyttelijä. Että niin. Missä se on se ongelma? Niin. <laughs> et, Mutta niinku, kyllä niinku sellaisista asenteista ollaan onneksi tultu niinku, tähän mm. päivään mennessä jo niinku, paljon liberaalimmille vesille. Mm. Niin, se on just näin. Mutta se on jotenkin se tarve, että pitää kaikki, kaikille pitää antaa joku määrä tai joku muu, niin se on yllättävän vahva. Kyllä. Ja inhimillistäkin niin. toisaalta. Niin, kyllä, kyllä. No mutta mihin suuntaan jos sä ajattelet sun uraa ja muuta toi oli tosi makea mun mielestä toi, just toi viiden vuoden että sulla on mm. viiden vuoden pläni ja sit sä mietit siitä että okei niin kun, äh, mä haluan tonne ja sit siinä välissä pitää tapahtua jotain niin onko nyt joku näistä sun urista mitä sä tällä hetkellä teet niin onko joku semmonen mitä sä erityisesti haluat kehittää johonkin suuntaan? Se on hyvä kysymys. Se on semmoinen asia mitä mä itsekin tässä vähän niin kuin mietin että että et mikä on se semmonen tai miten mä tavallaan niin kuin pidän semmoisen balanssin siinä, että mä pystyn esimerkiksi kehittymään mm. niin kuin monialaisesti. Et tietyllä tavalla nämä asiat, mitä mä teen, niin, niin kyllä niin kuin on semmoisen tietyn saman katon ja tietyn saman sateenvarjon alla. Et sillä tavalla mun niin kuin vaikka ymmärrys median, suomalaisen median kentästä niin kasvaa koko ajan. Ja se asiantuntijuus kasvaa koko ajan niin kuin sekä tässä niin kuin radioammattilaisen tai toimittajuuden, että... Niin kuin sen, että mä näyttelen Suomen suurimmassa TV-sarjassa ja olen vaikka median kanssa tekemisissä mm. niin kuin monesta suunnasta. Että tavallaan niin kuin sillä tavalla rivien välissä asiantuntijuus kasvaa koko ajan Kyllä. myöskin toimimalla näin. Että tota, ehkä mä niin kuin mietin sellaisia asioita, että jotenkin mulla on sellainen ö, suunta siihen, no esimerkiksi siihen, että, että pikkuhiljaa asiat siirtyisivät niin vaikka kokonaan mun yrityksen alle ja, ja sitten mä voisin enemmän toimia sille asiantuntijana. Tavallaan ehkä, ehkä musta tulee sitten konsultti, kun mä kasvaan aikuiseksi <lopitettavilla> sitten joskus, <lopitettavilla> mutta tavallaan sillä tavalla mä en, en esimerkiksi tällä hetkellä koe niinku tarpeelliseksi, eikä mulla ole semmoinen tavoite, että mä jotenkin niinku pudottaisin kauheasti mm. pois, vaan mulla on semmoinen niinku jatkuva kehittymisen ja oppimisen tarve ja sitten jotenkin myös semmoinen, mä luotan myös semmoiseen niinku, äh, ammatilliseen intuitioon siitä, että, että kun mä niinku menen kohti tavallaan myös vuositasolla niin kuin niitä projekteja, mitkä tuntuu oikealta tehdä, niin ne kyllä niin kuin sitten aina tuo jotain uutta ja, ja niin kuin ennen kaikkea kasvattaa sitä mua asiantuntijuutta sillä aika laaja-alaisesti. En tiedä, vastasinko tuohon kysymykseen nyt yhtään, mutta tota, mm, esimerkiksi tällä hetkellä mä teen, nämä niin kuin kaikki työt, mitä mä teen, niin on ollut semmoisia, mistä mä oon havellut jo lapsena. Niin just. Ja, ja sitten ne on ollut semmoisia, mitä kohti mä oon halunnut mennä. Mm. Ja ehkä nyt on niin semmoinen vaihe, varsinkin tuossa niinku radiosektorilla, että mä mietin, että mitä seuraavaksi, jotta mä opin taas jotain uutta. Mm -hmm. Miten sitten, kun ollaan kuitenkin rahamaniassa, niin miten sä oot varautunut tulevaisuuteen? Kuitenkin sulla, jos miettii vaikka, pe, jos olisi pelkästään näyttelijä, niin voi olla, että ei ole niin vahva että vaikka tulot tällä hetkellä on vahvat, niin se tulevaisuus voi olla aika epävarma. Mm. Koska se riippuu, kuinka sä pystyt pitämään itsesi niin ajankohtaisena ja mm. saamaan niitä projekteja. Et sulla on tietenkin tosi hyvä, kun on niin monta eri asiaa tai tukipilaria, minkä päälle sä voit nojata. Mutta oot sä ite niin kuin miettinyt tota niin kuin tulevaisuuteen säästämistä tai sijoittamista? Joo, ja sijoitan esimerkiksi tälläkin hetkellä. Ja tota... Ja ehkä mun niin kuin, tavallaan justiinsa ikään kuin semmoinen selviytymismekanismi myöskin taloudellisesti on aina ollut se, että on ollut niin kuin, ikään kuin monta tukipilaria, että koskaan ollut eikä halunnutkaan olla vain yhtä asiaa. Niin sen takia että tavallaan sitten mulla on myös semmoinen tietyllä tavalla myös niin kuin, luottavainen olo myös sen niin kuin, tulevaisuuden suhteen siinä mielessä ollut aina, että mä oon, niin kuin, jotenkin aina niin kuin, tiennyt, että kyllä mä niin jalolleni putoan, että sitten mä menen johonkin toiseen suuntaan, mistä sitten vaikka sitä työtä löytyy. Ja sitten tarvittaessa menen vaikka sivomaa autokorjaamaan niin kuin teininä, kun keräsin rahoja Amerikan lentolippuja varten. Niin <coughs> tavallaan siis sillä tavalla suhtaudun mm. myös niin, kuin niin kuin pointtis, että suhtaudun niin kuin nöyrästi myöskin siihen, että mä oon valmis tekemään. Että mä oon aina niin kuin valmis tekemään Kyllä. selviytyäkseni. Kyllä. Että sillä tavalla mä en niin kuin, mä oon perusoptimisti ja peruspositiivinen enhaihattelija, mutta kuitenkin sillä tavalla optimisti, että mä niinku luotan siihen, että aina mä löydän jotain työtä esimerkiksi, jotta mä selviän. Mutta kyllä mä niitä puskureita yritän myös rakentaa sillä, että mä vaikka niinku sijoitan en tällä hetkellä niin paljon kuin haluaisin, että en ole niin paljon pistänyt siihen energiaa kuin haluaisin että siinä mulla on paljon opittavaa, että voi sitten jäädä kahville ja saattaa antaa mulle kaikki vinkit, <laughs> <laughs> mutta, mutta, no niin, niin, mutta se on niin kuin yksi keino sitten rakentaa sitä puskuria. mihin sä sijoitat? No pääasiassa tällä hetkellä rahastoihin. rahastoihin joo. Tällä hetkellä ei ole osakkeita, niitäkin on välillä ollut, tällä hetkellä ei ole. Ja sit, sitten niin kun, kyllä mä voisin sanoa, että kyllä mä sillä tavalla semmoista kiinteistysijoittamistakin olen tässä nyt harjoittanut viime vuosina, että, mm. että, että, tota, että, että on niin kuin, sekä perheen omaan oma että sitten semmoiseen huvilaprojektiin tuonne Pohjois-Suomeen. Että, et niin ne on myös semmoisia ollut sitten niin kuin valintoja tavallaan sen, sen sijoittamisen suhteen. Haaveilen siitä, että olisin niin kuin asuntosijoittaja niin kuin paljon jotenkin... Niin kuin, tai niin kuin ihan oikea asuntosijoittaja, mutta vielä, vielä ei ole siihen niin kuin eikä mahkut riittänyt, mutta toivottavasti jossain mutta kyllähän se oikeastaan vähän jo on. No tavallaan niin, joo. Niin. Sä vähän avata sitä sun pohjois pohjoiskuvia, koska se on tosi mielenkiintoista? <tuh> joo, siis me, tota, <tuh> meillä reilu vuosi sitten valmistui Rukalle sinne, sinne, laskettelukeskukseen Huvila. Ja se on semmoinen, siinä on päälle 120 asuinneliöä. Että ihan semmoinen tavallaan kahden perheen <tuh> sisäänsä vetämä huvila ja se on niin yhteisprojekti mun vanhempien ja mun veljen kanssa. Ja, ja, tota, ja se on ollut semmoinen, se on niinku tehty itselle, mutta ajatuksella kuitenkin, että sitten sit, niin ainakin näin alkuvuosina silleen harvoille ja valikoiduille myöskin vuokrataan sitä ja sillä tavalla sitten myöskin ikään kuin sitä sijoitusta yritetään saada myöskin tuottamaan. Se on mm. semmoinen iso projekti, jossa... Tota, kaikki meni kyllä tosi hyvin. vähän se jännitti ruveta tavallaan vanhempien ja pikkuveljen kanssa rakentamaan huvilaa. <iilä> <é. iilä> niin se oli suhteet edelleen. On, no, ja meillä oli siinä vaiheessa, kun se aloitettiin se Rukan projekti, niin meillä oli vielä täällä pääkaupunkiseudulla meidän oman toisen oman kotitalon niin kuin rakennusprojekti kesken. Ja siinäkin kohtaa moni kysyi minulta, että onko sinulla kaikki hyvin? <iilä> toistaiseksi. <iilä> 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 että toistaiseksi. Mutta meillä kävi siinä myös semmoisia pieniä onnenkantamoisia, että me saatiin tontti esimerkiksi just ennen koronapuumia mm. tosi hyvällä hinnalla ja tehtiin hyvä diili rakennuttajan kanssa ja, ja, ja tota, kaikki meni sillä lailla, niin ajoitukset ja muut meni nappiin. Ja, ja se on jo nyt niin kuin, tota, arvioiden mukaan kasvattanut arvoa niin kuin ihan, ihan, kiitettävästi tässä niin kuin vuosivalmistumisesta. se on niin kuin toistaiseksi osoittautunut tosi kannattavaksi ratkaisuksi seuraava seuraavaa projektia kehisit no niin, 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 kyllä mä vähän haaveilen. Mä olen vähän katsellut siinä, siinä, aika lähellä semmoista paritalon puolikasta totta, tai semmoisen mökin toista puolikasta. Mä oon vähän katsellut, mutta tota, kotona laitetaan vähän jarruja. Ai, Otetaanko hetki? Huokastaanko hetki? Mutta oikeasti tuo loma-asuntokuvio on, sehän siinäkin mielessä aika hyvä, että se on sinne takataskussa oleva asetti että se voi niinku aina laittaa vaikka vuokralle, jos haluaa. Mm. Jos haluaa kerätä vaikka lisätuloja, just niin, tuossa kahvitauolla ehdittiin vai vaihtaa ajatuksia siitä, että, et jostain jouluviikosta tai, tai hiihtolomaviikosta voi saada aika hyvänkin tuoton ihan vaan, että se on yksi tai kaksi viikkoa vuodessa ja sillä pystyy kattaa sitten niitä kuluja ja muuta. Että toi niin ihan, ihan, loistava. Ja meillä on itse asiassa, täytyy mainostaakin, niin on tulossa tässä jakso, jossa keskitytään ihan tuohon nimenomaan pohjoisen loma sijoittamiseen, niin siitä tulee yksi asiantuntija puhumaan, niin tota, se on tosi mielenkiintoinen aihe. Ja kovassa boomissa, että musta tuntuu, että te olette kyllä. aika hyvässä kohtaa kun lähtenyt tuohon hmm. hommaan. Sama juttu, että kyllä se niin huomasi siinä, että samalta ihan samalta tieltä myytiin just sitten, kun se koronabuumi, siitä oli noin puoli vuotta ennen me oltiin niin liikkeellä, hmm. vähän reilu puoli vuotta ennen sitä... sitä kaikki haluaa mökin pohjoisesta, kun ei, korona tuli puumia, niin, tota, niin kyllä sen huomasi ihan jo siitä, että ympärillä olevat tontit myytiin melkein tuplahintaan siitä vierestä ja muuta, että et joo, ajoitus oli hyvä. Hmm. Ja sitten jos miettii, että monilla niin ajattelee, että se oma koti on se sijoitus ja siinä kertyy se pääoma ja näinhän se on, mutta jossain pitää asua, että just, että jos tulee sitten taloudessa jotain, että tarvii sitä lisätuloa, niin se on vaikea lähteä sitä myymään, sitä omaa kotiin, mutta sitten just tämmöinen loma-asunto, sitä voi vuokraa, tai lähtee edes vuokraamaan sitä omaa kotiin, että sitten minne sitten menee itse evakkoon kaverin luosiksi aikaa, että niin. ei, ei se ei niin taas oikein toimi, mutta toi on siinä mielessä tosi, tosi mielenkiintoinen. Itse ainakin just viimeksi eilen katon pohjoisia, pohjoisessa tontteja oikotieltä, että kyllä toi on niin tosi mielenkiintoinen markkina tällä hetkellä. Mm. On, on. Tota, hei, mä haluan vielä palata vähän tuohon sun pitkän tähtäimen urasuunnitteluun, koska siitä mä uskon, että moni, moni kuulijakin saa niin kuin paljon itselleen vinkkejä, että voisitko sä vähän sitä avata, että miten sä sitten mietit niin kuin niitä tekemisiä, jos sä ajattelet, okay, että Hanna haluaa olla tuolla vaikka viiden vuoden päästä, niin, niin ne on sitten sulla aika tietoisia, niin kuin sitten ne, mitä, mitä sä niin kuin rupeat tekemään ilmeisesti. niin mitä, mitä, Miten sä niin kuin rakennat sitä, koska tietenkin, Ö, ainahan ei välttämättä saa just sitä projektia, minkä haluaisi ja muuta, mutta miten sä pyrit niinku viemään sitä sinne, sinne suuntaan, mihin sä haluat mennä? Joo, ei todellakaan aina saa niitä projekteja, mitä haluat Kyllä niin kuin tällä alalla niin kuin ylipäänsä media- ja viihde- ja viestintäalalle mä sanoisin, että kun oppii kuulemaan sanan ei eikä enää niin loukkaannut siitä, niin se on ensimmäinen <coughs> niin kuin tie siihen, että pääsee lopulta kohti niitä asioita, mitä haluaa, kun kaikille sanotaan ei ja kyllä. enemmän ei kuin joo. Hmm. Mutta sitten tavallaan täytyy niin itselle uskaltaa sanoa, että no mut silti. Hmm. <coughs> ja tota, mm, joo, niin ne mun suunnitelmat on semmoisia niin mun mies monesti nauraa, kun se on silleen, niin kuin syksyllä ja uuden vuoden jälkeen alkaa sellainen... <tuh> katsotaanpa, missä ollaan menossa. Tämä niin kuin vetäydyn aina johonkin ja sitten mä tuun semmoisen A3 kanssa niin, takaisin. teet ihan vähän mä niin teen ihan semmoisia. Tai... Joo, mä, mä, kutsun enemmän niitä semmoiseksi, niin kuin... kyllä aarekartassa ei ole mitään vikaa, mm. mutta tavallaan, että kun se, se mielikuva aarekartasta on monesti mm. semmoinen, että ne on niinku unelmia, jotka heitetään universumille ja sitten ootellaan niinku kärjistetysti. Mm. Semmoisiakin on ihan kiva välillä tehdä, mm. mutta mä, mä teen semmoisia hybridejä. Että ne on niinku semmoisia niinku tavoitelistojen ja, ja ehkä semmoisia yhdistelmiä. Et mä puhun aina niinku tavoitekartoista. On tosi hyvä. Niin. Ja, ja, tota, ja ne on niinku sillä tavalla, että siellä on semmoisia niinku asioita, jo, joista mulla ei ole mitään tietoa, että toteutuu okay, no milloin tai miten. Mm. Mutta mä niin laitan tavallaan itselleni sinne niin kun mun alitajuntaan leijumaan. Mä välillä teen myös silleen, että on tehnyt esimerkiksi muutama vuosi sitten, että – että kolmen vuoden päästä tästä niin mä haluan, että mä tienaan niin kuin vähintään tämän verran. Mm. Ja, ja se on, to... on eurot on mukana mulla siellä. on eurot mukana ja. siellä ja ne on toteutunut toistaiseksi. Niin, se, se, on se on, on tosi make. Ja Eikä se pelkästään ole, mä en niin kuin todellakaan voi sanoa, että mulla on mitään viisasten kivää se, että teen näin. Oli vitsi, kun olisikin mä olisin miljonääri. <laughs> <laughs> kun mä voisin antaa quick fixin, että teet tälleen, niin you're gonna do it. <laughs> Jos mä olisin amerikkalainen, ehkä mä olisin tehnyt ja tämän itse tuntui riittävästi. Näin, näin viidellä, näin, viidellä vinkillä <laughs> lisätään vielä tämä, no Joo. Simo Mutta siis tota, että se on tavallaan silleen, että siellä on niinku semmoisia niinku konkreettisia asioita, että okei, että nyt seuraavaksi. Mä saatan vaikka laittaa itselleni, että mä haluan kehittyä tässä, etsi tämmöinen kurssi, jossa sä kehityt niin, tässä just. asiassa. Yes. luen näitä kirjoja, jotta sä opit tästä lisää. Ja. Sitten mä saatan laittaa sinne justiin, että mä haluaisin, että kahden vuoden päästä tässä, niin, tästä niin Mä tienaisin ton verran. No minkälaisilla asioilla mä haluaisin tienata mm. sen, Niin mä saatan laittaa sinne, että yksi uusi TV-projekti. Mm. Haluaisin tehdä teatteria, kirjoita kirja. Mm. Ja, ja sitten ne saattaa jäädä sinne vielä siinä vaiheessa silleen niin kuin, mm. hyvin vaan niin kuin, ajatuskuplina. Yes. Ja sitten mä huomaan, että okei, okay, no se on tapahtunut. Mm. Ja esimerkiksi tälle vuodelle, en nyt tarkoitan niin syksystä kesän vuotta, eli tavallaan kouluvuotta. Niin mä olin laittanut, että yksi uusi... Tota, tai ainakin yksi uusi projekti. Mm -hmm. Nyt minulle tulee kaksi uutta projektia ennen ensi kesän loppua. Mm -hmm. Eli voin vielä niinku avata niistä kuin toisen, joka on teatteriprojekti. Mä menen tekemään oh. yhden musikaalin ensi oh, kesänä makea. Helsinkiin. Niin tota, niin, tota, tota, niin tavallaan silleen, ja sitten tavallaan myöskin, että hakeudu, että puhun niille ihmisille, mm. jotka tietävät tästä asiasta jotain. Mm. Kerro, että sä oot kiinnostunut. Mm. Kerro, että sä haluat mennä tätä tota kohti. Että vaikka se ei heti tuottaisi just sitä konkreettista tulosta, niin se tavallaan kuitenkin pistät vaikka sitä sanaliikkeelle liikkeelle mm. itsestäsi. Niinku se, se on niinku yhdistelmä sitä semmoista niinku suunnitelmallisuutta tiedonhankintaa, niin kuin kertomista siitä, että hei, mä oon auki tämmöisille, ja mä haluaisin kalenteriin, mulla on tilaa tämmöiselle ja tämmöiselle. Että jos mulla on käyttöä, voi olla yhteydessä ja itse yhteydessä. Se on yhteydessä. on niin se on niin kuin tekemisen ja, ja haaveilun ja suunnitelmallisuuden kombo mun niin. mielestä. Ja ehkä semmoisen siementen kylvämistä vähän sinne. Just. Ninalla on makea tarina tuosta itsellä, tavoitekartan tekemisestä. Joo. Kun Nina halusi kirjoittaa kirjan, niin se oli kuitenkin hyvin pelottava. Kun Nina, Ninalla on vielä tausta, että hän on käynyt, niin kuin, tai sä oot käynyt Japanissa koulut ruotsin kielellä. Ja Oho. sitten kuitenkin se, että kirjoittaa suomeksi kirjan, niin kun se ei ole ollut mitenkään se kieli, millä ja muuta, niin se on ollut semmoinen pelottava. Niin sitten Nina laittoi tuon magneetin, niin kun se laittoi sen tavoitekartan ja laittoi sen jääkaapioveen. Se, se sit... oli sellainen unelmakarta, että siinä Joo. ei ollut ihan noita yeah. euroja, mutta semmoinen perinteinen. Ja. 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 Sitten sä laitoit ihanasti magneetin siihen kohtaan, missä oli se kirja, että sitten sä aina välillä kävit kurkkaa, kun se tuntui niin <laughs> pelottavalta. Niin... <laughs> Ihanaa. Se oli tavallaan siinä, mutta sitten aina kävi, olisiko tämä mahdollista? Vähän vielä just... pelottaa liikaa. Joo, joo. Niin. Mutta se toteutui. että se oli ihan huikea. Mm, sen niin. jälkeen, kun mä olin tehnyt sen, niin mun mielestä oliko se puolessa vuodessa, mulla oli sitten kustannut sopimus. Ihan järjetöntä. Niin. Että sitten jotenkin alitajunta alkoi toimimaan siellä. Että sitten mä otin yhteyttä ja kerroin, että kustantajiin yhteyttä ja kerroin, että hei, että mulla on tämmöinen kirjaidea, että mites kiinnostaako. Ja aika monta eitä tuli, mutta sieltä tuli se yksi kyllä että et, jutellaan lisää. Ja sitten mä sain myytyä itteni, että joo, olen kirjoittanut blogia kaksi kuukautta. Niin <laughs> sitä blogia ja näin, että näin se vaan, niin kuin, se on hmm. ihmeellinen toi voima. Or, ja se on, ja se on lopuksi, loppujen lopuksi se on niin kuin ajattelun voimaa. Niin, niinhän se on. Niin on. Ja sitten toi just kans, että heittää niitä, niinku, että uskaltaa sanoa niistä ääneen niinku, tyypeille, että et sitten ihmiset kanssa bongaa niitä ja sitten mahdollisesti auttaa sua niiden asioiden toteutumisessa. Kyllä. Ja sitten tuossakin sulla just vielä toi, kun sulla niinku liittyy, niin kuin sä itsekin kuvasit hyvin, että ne on sen saman sateenvarjon alla, niin varmaan sä tunnetkin niinku paljon alan mm. ihmisiä, jolloin silloin pystyy niinku tavallaan niitä siemeniä vähän kylvää ja kertoo, että tämmöistä olisi siisti joskus tehdä. Ja ehkä siellä joku muistaa jossain kohdassa, että niin se Hanna sanoi silloin, että niin. mitä jos hän olisi nyt tässä näin. Niin Kyllä. Kyllä tai vaikka just, että joku on kuullut joltain, että Hanna on sanonut näin, että se ei välttämättä tarvitse olla suoraakaan, mm. sitten se, se, se sana se. kiertää tavallaan. Kyllä, ja, ja kyllä mä siltikin, niin, joo, kyllä verkostothan on niin, joka alalla tosi tärkeät, mm. mutta kyllä mä siltikin haluaisin niin, kannustaa, varsinkin kun puhutaan niin, nuorista ja nuorista mm. aikuisista, jotka niin, Ikään kuin on vasta vaikka aloittelemassa työelämää, niin kyllä mä aina haluan kannustaa siihen, että rohkeasti kerro, että mitä kohti sä Joo. haluat mennä, ja mistä asioista sä mitä sä tavoittelet. Ja jotenkin mä omillekin muksuille sanon sitä silleen, että, että töitä pitää olla valmis tekemään. Mikään ei tule ilmatteeksi, mm. mutta kun sä oot valmis tekemään ja sä tiedät, mitä kohti sä oot menossa, niin aika moni asia on mahdollista. Mm -hmm. Ehkä ei ihan kaikki, mutta ei kaiken tarvikaan. <laughs> niin, Sitten tavallaan ne niin. tulee lopulta ne asiat. Musta on semmoista. Niin kuin loogikkoa ja, ja hihulia silleen niin kuin sopivassa <laughs> suhteessa, et, et, niin kuin tavallaan mä uskon semmoiseen niin johdatukseen ja semmoiseen niin jotenkin, niin kuin, että se tapahtuu mikä on tarkoitettu, mm -hmm. mutta sitten että sä kyllä itse pystyt tosi paljon vaikutt vaikuttamaan siihen, että miten mm -hmm. ja milloin. Liittyykö nämä tavoitekartat lähinnä just tämmöiseen niin kuin työ, työhön vai onko siellä muita niin semmoisia niin henkilökohtaisiakin tavoitteita tai vapaa-aikaan liittyviä asioita. Joo, mä oikein, tota, oliko se vuosi sitten? Joo, vuosi sitten, niin mä oikein tein semmoisen pelkästään Hannan hyvinvointiin liittyvän tavoitekartta, että mä niin oikein tietoisesti jätin. Mä oon aika sille työorientoitunut, mä mm. tykkään tehdä töitä mm. ja mä tykkään niin jotenkin, mä oon aika kunnianhimoinen ja tykkään, niin kuin, siis se on niin kuin mulle, ja mä, mulla on ollut myös semmoinen arvo jotenkin, että mä haluan tehdä niin kuin, tai saada rahaa asioista, joista mä niin oikeasti inspiroidun ja nautin. Että tota, se on tietynlainen semmoinen arvokin ollut aina, mutta mä tein oikein sille juhlallisesti vuosi sitten, mä kerroin mun parhaalle ystävälle, että no niin, että mä oon tehnyt nyt tämmöisen, mutta nyt, mä, nyt, nyt, siellä on vain asioita, jotka lisää mun hyvinvointia ja mun kaveri katsoi mua silleen, niin kuin, että tekikö tiukkaa? Teki ihan tosi tiukkaa. Hän tunsi sut. Hän tunsi mut ja tuntee, mutta että tota, öö, Kyllä ne aika paljon painottuu niihin semmoisiin niin ähm, niin ammatillisiin intohimoihin, koska sitten mä jotenkin ajattelen, että, että vaikka niin kuin lapset ja perhe ja ne semmoiset niin jotenkin ne elämän peruspilarit, että niitä niin kuin hoivataan siinä jokapäiväisessä arjessa ja saatan joskus heittää sinne jonkun semmoiset, että okei, okay, että että et koko perhe ulkomaille vaikka mm -hmm. tuossa kohti, että siihen täytyy jotenkin niinku sitten saada jostain rahaa tai rahata, Nii, aivan näin aivan. Mutta tota, öö, mut joo, ehkä ne on sitten enemmän semmoisia ammatillisia juttuja joo. Mm. Sitten toisaalta, jos tykkää ihan niinku siitä, mitä tekee, niin ei se välttämättä tunnu työltä, mm. vaan se on inspiroivaa, niin. Me tunnistetaan se todellakin niin kuin tässä, kun puhutaan sijoittamisesta ja näistä rah raha-asioista tavallaan, että, että on tosi, mielekästä tehdä, ja silloinhan se ei, se ei välttämättä tunnukaan semmoiselta työltä, että se on, voi yhdistää niin, niin se vapaa on vähän ja Niin, Kyllä. niin sitähän se sitähän se parhaimmillaan on mm. mun mielestä. Mm. Mutta mistä sä hei, haet sen rohkeuden, kun se on niinku se, että et moni haluaa asioita, mutta sitten ei kuitenkaan uskalla, ne ei kuitenkaan saa niinku sitä sinne tekemiseksi, niin mistä sä haet sen rohkeuden? Vai onko niinku, se että sä oot perusluonteeltaan myös rohkea? tuo jännä asia, tuo rohkeusasia, koska jotenkin mm, mä varmaan silleen sosiaalisesti varsinkin sillä tavalla aika rohkea. Mm. Mutta se on myös niinku mielenkiintoinen kombo menemättä nyt semmoiseen kauheaseen niin psykologisoimiseen, mutta tavallaan niin kuin itsessäni semmoinen kombo, mitä mä monesti niin kuin mietin, että kun mä oon yhtä aikaa toisaalta semmoinen niin kuin aika herkkis ja semmoinen niin kuin jotenkin niin kuin aika niinku pehmeä ihminen mm -hmm. henkisestikin, niin, niin, tota, niin, tavallaan mä en niinku koskaan jotenkin pidä itteni mitenkään hirvittävän rohkeana. jotenkin vaan ajattelin, että mä oon sillä lailla, että, että tota, en toivottavasti enää näillä kilsoilla hyvä uskonen hölmö, mutta, tota, <laughs> mut sillä tavalla semmoinen, sillä tavalla mä olen niinku menee vähän sivu, mutta siis tavallaan mulla on niinku esimerkiksi hirveän tärkeää, että, Mä en niin kuin jäisi vaikka katkeroitumaan jostakin pettymyksistä, että vaan haluan niin kuin käsitellä ne ja ottaa ne semmoiseksi niin vähän kliseisestikin, että no ne on kasvattanut mua sitten. Joo. Mutta että mä haluan niin kuin pitää tavallaan itteni sillain, sillä tavalla kirkas kirkasotsena, että mä oon niin kuin valmis ennen kaikkea koko ajan oppii uutta. Mm. Että ehkä se on, ehkä se niin kuin toi rohkeusteema menee just siihen, että mä oon niin utelias ja mm. niin elämännälkäinen ja niin mm. oppimisen nälkäinen, että se on ennemmin sitä, että anna mun niin kuin oppia mm. tämä juttu, kuin se, että anna mä tuu jo teen tämän jutun. Niin. Että se on, se on ehkä siinä se asenne, ehkä se on just sitten sitä rohkeuttakin, mutta enemmän se on sitä oppimisen nälkää. Niin, mutta varmaan se on, jos sulla on semmoinen, että hei, mä menen enemmän oppimaan tuohon uuteen, niin silloin se ei tunnukaan ehkä semmoiselta, että mun pitäisi olla jotenkin valmis. Eikö just tämä, niin. ja tämä on just ehkä se juttu myöskin, että mä menen jotenkin kylmiksi, mm. koska oitte olleet sellainen oivallus, että sen takia mä en ehkä jotenkin itseäni pysähdy määrittelemäänkään sillä tavalla, että onpa mä tosi rohkea, niin. vaan on enemmän sitä, että mä oon niin, niin innostuva ja mm. utelias. Niin. On paljon niin kirjoja, tai mitä mä oon lukenut, että on tärkeää olla tämmöinen kasvun niin kuin mindset, growth mindset, mm. ja sitten on, sitten on tämä fixed mindset, että ajatellaan, että se mitä sulla on, että jos niin kuin lapsille sanoo, oi sä oot niin fiksu ja näin, niin sitten ne luulee, että no tämä on mitä mä oon, että en mä pysty olemaan parempi, vaan sitten jos sä sanot lapsille, että, että hei, itse sä ja opiskelit hyvin ja sen takia sä sait noita hyviä arvosanoja, niin se opettaa lapsille, että okei, okay, että, että, se on niin kuin tekemällä pääsee eteenpäin, eikä niin kuin jää jumi siihen, että no mä en pysty, että tämä on mitä mä oon, en mä pysty niin kuin muuttumaan. Että just, että saa sen, sen niin kuin, tämmöisen niin kuin kasvun mindsetin päälle, että se, joillekin se on helpompi, toisille se on vaikeampaa ja ja se on niinku tärkeä tiedostaa että kumpaa on taipuvainen että itse mä koen, että mä enemmän niinku ehkä sinne fiksen puoleen taipuvainen niin sitten joutuu itse työstä aika paljon että kun tiedostaa sen että, että kyllä niin kuin virheistä oppii ja pääsee eteenpäin että ei jää siihen niin kuin sitten niin kuin jumiin. Niin. Ja kyllähän se, että kun tekee paljon, niin sittenhän sitä niin kuin kouliintuu, kun huomaa, että ei kaikki mene maaliin ja sitten niin kuin, kun kerta tonkin, niin miksi me nyt uskallan niin no tätäkin näin. tehdä. Et kyllähän se on myös se, mikä onneksi ikä tuo myös tullessaan. Että sitten uskaltaa paljon rohkeammin niin. enemmän. Ja jos on niin semmoinen, että vähän ehkä arka siinä mielessä tai epäonnistumisen pelko on kova, niin silloin Pitää vaan niin kuin kuitenkin rohkeasti ottaa pieniä askelia ja sitä kautta sitten kasvattaa sitä rohkeutta. rohkeutta. Niin. Ja. Joo ja sitten semmoinen, niin yksi semmoinen iso asia mun mielestä on semmoinen turhasta itsekriittisyydestä mm. ulos kasvaminen. Mm. Niin pahan mennä yleistämään, mutta kyllä musta tuntuu niin kuin, että edelleen tänäkin päivänä, mä en tiedä onko se niin kuin semmoinen kansallinen juttu, onko se kuin paljon niin sukupuolisidonnainen juttu, mutta jotenkin kuitenkin hirveän tunnistettava juttu joka tapauksessa on se, että Musta tuntuu, että me otetaan itsemme ihan liian vakavasti. Mm, niin me me niinku pelätään sitä jotenkin kasvojen menetystä tai mm. sitä epäonnistumista niin valtavan paljon, että mieluummin jätetään tekemättä joku juttu, jos me mm. ei niinku varmasti tiedetä, että Just se menee näin. maaliin. Et mä niinku puolitosissaan vitsailen usein, että kaikkien kannattaisi harrastaa vähän improteatteria. Siinä oppii <laughs> heittäytyy ja luopuu häpeästä ja niinku tajuaa sen, että mm. mitä on pahinta, kun kysytään, että mikä on pahinta, mitä voi tapahtua. Mm. Ei sellaista ole. Niin, Tämä on elämää. Kyllä, Niina. Ja me aina noustaa ylös Joo. kyllä kompuroidessakin. Niinpä. Ja tuosta mä ehkä tykkäsin, palataksemme vielä tuohon keskustelun alkuun, niin oli se, kun sä sanoit, että sä oot aika tiukasti kans budjetoinut, että sulla on tämä aika nyt johonkin, niin sehän tekee myös sen, että ei, ei tavallaan semmoiselle perfektionismille ole tilaa. Jep. Että tavallaan niinku se, että, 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 että on niinku good enough. Että tämä on nyt niinku tarpeeksi, ja mulla on tähän tämän verran laittaa aikaa, ja tässä mun on nyt tämä tehtävä, ja sitten mä teen sen. Joo. Niin ei tule ehkä semmoista ihan niinku loppuun asti, Siis huonolla tavalla hieromista mm -hmm. asioissa. Joo, vaikka tossa mun täytyy olla rehellinen, että mä oon myös tosi ankara itselleni. Joo. Mm -hmm. Että en, en, sillä tavalla en ole niin rento. Että sitten tavallaan toi on se, miten mä ratkaisen sen, että sitten mä budjetoin sille niin. niin monta kertaa. <laughs> <laughs> että mä oon tyytyväinen. että <laughs> että et Että tänään ton verran. Mutta niin. sitten toisaalta... Se on nyt myös niin kuin ollut hirveän opettavainen. Mulla on tosi vahvasti syväjässä oleva väitöskirja liittyen työelämän vuorovaikutussuhteisiin. Niin no, olihan se nyt arvattavissa, että siellä on <laughs> vielä joku pikku pikkuväittelyprojekti. Se on, se on, se on syväjässä, koska työelämä on mennessään, mutta mä oon päättänyt, että jos mä joskus ehdin jää eläkkeelle, niin mä tein sen viimeistään sitten. Mutta, mutta se, että et kun mä oon, tehdä monta vuotta tuossa. Kun lapset oli pieniä, niin myös tutkijana töitä, niin tavallaan se opetti justiinsa sen, että me ei olla ikinä valmiita mm. myöskään meidän ajatuksien kanssa. Mm. Me voidaan nimenomaan vaikka tämä artikkeli ja leipoa ja leipo on niin kuin loputtomiin. Se ei ole ikinä valmis, mutta jossain kohtaa pitää vaan päästä irti ja mennä seuraavaan. Mm. Että se et se, kyllä se, se on just ihan totta, mitä sä sanoit, että tavallaan, että tämän verran mä pystyn tälle antaa no. ja se riittää tänään. Ja sitten jos se tuntuu siellä tosi pahasti kesken, niin, niin. sitten palaan siihen. Joo, kyllä, kyllä. Mutta hei, puhutaan vähän näyttelemisestä. Se on kuitenkin myös semmoinen jännä ja kiinnostava juttu. Niin tota, miten sä päädyit salkkareihin ylipäänsä? No, mä opiskelin vuonna 2002 just siellä Jyväskylässä viestintätieteitä ja lokakuussa 2022 mun kurssikaveri Kaarna sanoi mulle, että tänne on tulossa tänne kaupunkiin tosi mielenkiintoinen sellainen uusi ohjelmaformaatti juttu, tosi TV-ohjelma. Siinä etitään näyttelijää, että sen nimi on Haluatko filmitähdeksi, Joo. että lähde munkaan sinne Karsintoihin Jyväskylän kaupungin teatteriin. Ja siinä vaiheessa mä olin just silleen, että ei eh, kato kun mä oon laulaja. <coughs> <coughs> että mä olin ollut jo kyllä teatterityön kurssilla ja mä olin näytellyt jo pienessä sivuroolissa Rölli ja Metsän kielokuvassa Menninkäistä ja tehnyt silleen harrastajateatteria ja näitä. Kyllä se näytteleminen oli ollut mun elämässä silleen harrastuksena mukana, mutta siinä kohti, muut, että mä olin silleen, että joo, että ei, että ei, se iso mun juttu, että joku lauluhomma pitäisi olla. Ja, no sit joka tapauksessa hän puhui mut niin hyvin ympäri, että mä muistan sen lokakuisen sunnuntain, kun mä mun äidin vihreällä helkamalla poljin ensin lumisateessa mun opiskelijakämpältä sinne teatterille ja... ja sit siellä oli semmoiset niin kuin koekuvaus kautta karsintapäivät ja se oli aivan älyttömän kiva se päivä ja lopulta sen päivän lopuksi sitten tuli tietoa, että hei, että me haluttaisiin kutsua sut siihen ohjelmaan mukaan. Ja mun ajatus oli silleen, että okei mä tuun, kun eihän kukaan saa koskaan tietää, että mä olin siellä. Mun piti kysyä, että kerroiko se kellekään muulle kuin tälle? En, en. ei, Eikö se meni niin päin, että mä tuun niihin karsintoihin, kun kukaan ei saa koskaan okei, tietää, yes. että mä oon siellä. Mutta sitten mut kutsuttiin siihen ohjelmaan ja sitten mä olin että on niin siistiä ja hauskaa, totta kai mä tuun. Ja sitten yhtäkkiä mä olin mukana, haluatko filmitähdeksi ohjelmassa, jotka oli semmoinen, niin kun mä kutsun edelleen semmoiseksi kolmen kuukauden kameranäyttelemisen minikurssiksi. Mm -hmm. siellä saatiin tehdä Suomen kovimpien ammattilaisten kanssa kohtauksia ja harjoitella juttuja ja sitten siitä tehtiin samalla tosi TVtä. No, mähän voitin sen ohjelman, sain pienen roolin levottomat kolme elokuvassa. Mun täytyy tähän väliin sanoa, että mä katoin sen ohjeen Okei. Mä, Ja mä olin ihan sun fani jo Kiitos. silloin, että mun mielestä ei vitsi, että Hannan pitää voittaa. Et <laughs> oli niin kuin mun mielestä, ja muistan, että mä katsoin, mieskin katsoi sitä, ja että me katsottiin, että joo, että kyllä Hanna on niin paljon parempi kuin kaikki nuo muut. se on pakko voittaa, että ihan huikea. Kiitos. Se oli, ja, se oli, ja se oli tosi, siis, niin kuin, ja mulla ei ollut mitään suorituspaineita just sen asian kanssa, että mä olin niin kuin seikkailemassa. Se ihan toistavaa. Ja tota, äh, sitten tosiaan yksi asia johti toiseen, ja, ja tota, mutta mä olin silloin myös hyvin vahvasti niissä opinnoissani kiinni ja pääsin sitten yhtä aikaa myöskin niillä samoina, samoina vuosina sitten tuonne Yle Uutisiin työharjoitteluun ja pääsin sinnekin sitten töihin, että sitten siinä tuli semmoinen sen ohjelman jälkeen, mä ihan siis itse asiassa kieltäydyinkin parista työsopimuksesta, jotka niinku liittyy näyttelemiseen, koska ne tuntui siltä, että tai ei tuntunut oikeilta, mm. niin sitten mä niinku päätin, että mä keskityn mun opintoihin ja keskityn siinä kohtaa siihen, siihen ikään kuin akateemisen polkuun. Sitten meni vajaa vuosi ja mä olin just uutisissa töissä ja mulla soi puhelin siellä ja katsoin, että Outon numero soittaa ja sitten mä vastaan ja sitten siellä esittäytyy mieshenkilö, että no täällä on casting director, se, ja se täältä Fremantle Media Finlandista, että tota, mä haluaisin kutsua sut koekuvauksiin salattuihin elämiin. Ja mun ensimmäinen, mua vieläkin hävettää, mä oon pyytänyt tätä häneltä monta kertaa anteeksi, meistä tuli onneksi hyvät ystävät sen jälkeen. Mä sanoin silleen, että no, okei, okay, kuka kaveri soittaa, mikä läppä tämä on, että paljasta itse. Niin. se oli hiljasta sitten ei ihan oikeasti täällä haluaisin, onhan tämä Hanna Karjalainen, <laughs> kun mä olin vielä tyttönimellä niin mä että <coughs> on, anteeksi, joo, aloitetaanko alusta. <laughs> ja, tota, ja, sitten mut kutsuttiin koekuvauksiin nimenomaan Sallan rooliin ja muutamia meitä, en tiedä kuinka monta, mutta useampi meitä koekuvattiin. Ja, ja, silloin kun mä sain ensimmäiset käsikirjoitukset Sallasta, mä en katsonut silloin, oli mä katsonut salkkareita silloin kun se alkoi silloin 99, mutta en silloin niin seurannut sarjaa ja tota, näin ensimmäiset käsikirjoitukset, missä Sallan hahmoa niin oli jotenkin oli kuvailtu ja sitten sitä, että minkälainen tyyppi, niin, Mä niin tajusin heti, että tässä on semmoinen jackpot, että tämän, jos tämän tekee oikein, niin tämä on semmoinen tyyppi, jota niin joko rakastetaan tai vihataan. Mm. Ja mä niin heti näin siinä niin ne semmoiset niin herkulliset mahdollisuudet ja tehdä sitä ja, tota, ja sitten mulle tarjottiin sitä roolia. Ja sitten mä olin silleen, että no, totta kai mä tuun, mm. että hyvänen aika sentään, mikä seikkailu, totta kai mä tuun ja Tota, sitten mä olin ensimmäisellä kiekalla mukana siellä, eli ensimmäistä kertaa kun olin salkkareissa, niin mä olin melkein neljä vuotta. Mitä vuodet sä olit? 2005 syksystä niin kesään 2009. Joo. Ja viimeisellä kuvausviikolla silloin tuli raskaaksi mun esikoisesta ja, ja tota, lähdin tekemään väitöskirjaa ja uutisia sitten sieltä salkkareista, mutta sitten jäänkin aika pian niin kuin äitiyslomalle. Ja sitten mä olin kymmenen vuotta pois, Kunnes mut sitten pyydettiin piipahtamaan semmoiseen spin-offiin ja silloin musta tuntui, että apua, että aika matkaa. Onneksi mä en ollut koskaan sanonut, että mä en koskaan tuu koska se on ihan varma, että jos sanoo sen sarjan suhteen, että en niin. koskaan tuu Okei, moikka, sä tulit taas. Niin. <laughs> Sekin on karmo, millä mä en että ei koskaan saa sanoa, ei koskaan. Mutta kymmenen vuotta mä olin pois ja sitten kävin sinne spin ja nyt sitten nyt mä, oon ollut, mä oon ollut nyt taas kolme vuotta piipahtamassa. Niin. Se on <laughs> Mutta tota, se on jotenkin niin kuin solahtanut tähän muuhun arkeen niin hyvin meillä on aivan valtava hyvä työyhteisö siellä. Se on niinku yksi aivan siis niinku semmosista, no yksi parhaista työyhteisöistä koskaan, missä mä oon ollut ja edelleenkin se hahmo viihdyttää myös mua itseäni niin paljon, että sitä on tosi tosiaan tosa tehdä. Mm. Toho ehkä vielä se, että miten sä, kun sä sanoitkin tuossa, että oli joitakin projekteja, mihin sä et lähtenyt sit, kun ei tuntunut oikealta, niin millä sä niinku valitset ne projektit, mihin sä lähet mukaan? Onko se niinku se sun tavoitepolku vai onko se sitten semmoinen vahva intuitio, mikä No on? se on semmoinen yhdistelmä. Niin. Ja tällä hetkellä myös ihan aikataulut. Niin. Niin. <laughs> että, että, onko se niinku realistista, että onko mun oikeasti mahdollista, niin. että... että niin kuin sanoin tuossa, että nyt täs, tällä hetkellä myös käynnistelen kahta projektia, jotka tavallaan sitten niin lihallistuu ensi vuoden puolella, niin kyllä niin välistä Välillä on semmoinen, niin kuin vähän semmoinen, että mä vaan niin kuin naureskelen silleen, että en mä yhtään tiedä, että miten tämä seuraavat kaksi viikkoa tästä lutviutuu, mutta kyllä se sitten vaan aina lutviutuu. Joo. Mutta joo, se on semmoinen ehkä yhdistelmä. Mutta millaista toi näyttelijän työ on sitten, kun sä meet niihin kuvauksiin, niin sunhan pitää kuitenkin valmistautua, mm. sunhan pitää eikö niin oppia kaikki noi... Repliikit, niin. joo, ja se on jatkuvaa se tekstin opettelu. Niin. Toi... Papataanko niitä autossa sitten vai? Öm, no, no aika harvoin itse asiassa nykyään enää papata autossa tai edes kotona. Mulla on muisti, okay, wow. se auttaa mua tosi mm. paljon yeah. ja, ja, tota, ja sitten niin kuin myöskin vuosien saatossa on tullut semmoinen rutiini opetella, salkkareiden kohtaukset ei esimerkiksi ole kauhean pitkiä mm. ja niissä on niin kuin sillä tavalla, ne tarinoiden kaaret alkaa olla niin selkärangasta tavalla, että miten ne niin kuin aina menee niin kuin ikään kuin ne oman hahmon jutut, niin mulla on niin kuin siinäkin semmoinen palkkijärjestelmä, että mulla on niin kuin tekstit pinossa silleen Siihen asti, kun niitä on niitä tekstipinoja ikään kuin annettu, niin ne on niin kuin siellä silleen kahden kuukauden säteellä pinossa. Ja sitten mulla on niin kuin seuraavan kahden viikon tekstit tuossa pinossa ja sitten esimerkiksi eilen mä tämän viikon tekstit sitten laitoin kronologiseen työjärjestykseen ja laitan ne tietynlaisiin pinoihin ja merkkaan ne tietyllä tavalla ja laitan sinne käsispino alkuun, että tiistaina maskikello 15 ja sitten mä niin kuin tavallaan pistän ne mun systeemiin silleen, kategorisoiden. Mä oon teemottelija. Niin, sä voisit alkaa tämmöiseksi systeemivalmentajaksi myös, että mä voin luoda <tosilta> joka asian Joo. Joo, ja se on, sitä, se on myös mun semmoista niin kuin, tavallaan itseni johtamista ja niin. myös sitä sisäistä projektihallintaa. Mä on kyllä, niin kuin, se auttaa mua tosi paljon se, että mä pystyn kategorisoimaan asiat <tosilta> ja, <tosilta> ja sitten mä pystyn myös kategorisesti nostamaan muistista asioita. <tosilta> Mutta tota, mut toi on ihan pakko, niinku, onko sä opetellut muuten, tota, että sä luot systeemejä ja onksä, niinku, niinku että okei mä tarvisin tähän ehkä jonkun systeemin? Olen niin, minä mä semmoistakin tehnyt, niin. mä oon lukenut, mutta kyllä mä tänä päivänä mulla on niin jotenkin omat sisäiset järjestelmät niin. ja sitten mulla on, niinku, ja sit mä käytän niinku, Mä vitsailin alussa, että mä käytän paljon muistikirjoja, mä käytän paljon muistikirjoja, että mulla on niinku, eri asioille omat muistikirjat ja, ja niinku, tavallaan sekin auttaa mua siinä hahmottamisessa. Plus Mulla on sekä digikalenteri, mutta mä nykyään sitten on palannut myös siihen, että mä haluan, että mulla on myös paperikalenteri, josta mä näen semmoiset tietyt niin kuin tavallaan viikkojen semmoiset mm. punaiset kaaret. Koska Joo. siellä on sitten myöskin ne lasten harrastukset ja kaikki. Niin, nekin kaikki. pitää kaikki, nekin. Niin, nekin. Niin. 38 ajoa viikossa paljon lasten 38. harrastuksia, kyllä. Onneksi on myös kimppakyydit niin. ja onneksi on puoliso. Niin. Tän kaad, niin. vielä. <laughs> Mutta kyllähän toi varmaan kaikki, mitä sä teet, niin isosti sitä on mahdollistamassa myös se, että menee miehen kanssa asiat hyvin, että hän on myös joustava niin tukemaan sua näissä kyllä. Sua eri muuveissa. Ja varmaan kyllä. myös päinvastoin. Totta kai. Mm. Ja, ja, ja sitten myöskin ihan se siis semmoinen, niin että hän taas on niin semmoisessa... Niin ikään kuin stabiilimmassa yes. päivätyössä, mm. jossa sitten hän, hän pystyy myös niinku aikatauluilla joustamaan. Niinku. Et kyllä itse asiassa niinku ihan rehellisesti, kun lapset ovat vaikka pieniä, niin meillä se on mennyt niin päin, että 85 prosenttia vähintään, kun lapset on ollut kipeänä, niin mies on ollut, ollut mm. seka kotona. Mm. Yeah. Et meillä se jako on mennyt niin ja se on täysin sovittu ja semmoinen niinku molemmille sopiva asia. Mm. Tietenkin se on vähän sen täytyy siitä olla. kuvauksesta. Joo, kuvauksesta. Joo. niin, niin sanoo, kyllä, Tämä on tain tain. Tain. kyllä, kyllä, Joskus toki niinkin, niin, mutta niin. Tota, se on myös elämää ja näin, mutta, ta, mutta tavallaan se, se, on ihan tosi asia, että varsinkin tässä niinku perhe-elämä näkökulmassa niin se on ollut ihan äärimmäisen tärkeä ja merkityksellinen asia, että lasten mm. isä on niinku, mm tukemassa myös, myös mun arkea. Mm. Miten sulla sitten ajankäytöllisesti vielä, jos sä oot noin neljä tuntia niin kuin radiossa, niin? Mm. niin paljon sulla menee sitten tommoseen niin näyttelijän? Jos, jos sä nyt vetää yhdet salkkarin kuvaukset, niin kauan sä siellä olet? Se riippuu täysin viikosta. että niin. Meillähän vaihtuu aikataulut joka viikko. Saatteko te vähän niin kuin kalenterit tai lukkarit? Joo, me saadaan niin. Niin kuin kerran viikkoa ikään kuin. Me, mehän mennään niin kuin viikon, niin, kuvausjaksot niin. mennään niin kuin viikon aika niin aika aikajänteellä, viikoksi kerrallaan. Mm. Että tota, sanotaan keskimäärin silleen, no mähän, siis toki radiolähetyksen tekemiseen menee niin sitten suunnitteluun oma aikansa. Et jos mun lähetys alkaa kymmeneltä, niin mun työpäivä alkaa keskimäärin 7.30 joka päivä. Mm. Ja tota, sitten niinä päivinä, kun mä menen kuvauksiin, niin sit siellä on niin kuin, lähetyksen jälkeen on tietty siirtymäaika, joka sitten on siihen, että mä paikalle ja saan vaikka ruokatauon ja silleen, että mulla on ihan siis niin myöskin aikatauluja jonkin verran määritelty myös sopimuksissa. Ihan sen takia mä oon niinku halunnut ne sinne, että niinku tavallaan peli on kaikille selkeä. Niin. Ja myös sillä tavalla mä luon sitä struktuuria ja semmoista hallinnan tunnetta itselleni, että mä niinku tiedän mm. että, ja muut tietää, milloin mä oon esimerkiksi käytettävissä. Ja, ja sitten on niinku ihan mahtavaa myöskin se, että miten niinku tavallaan joustavaa ajattelua on ollut mm. niinku tässä myös työantajien puolelta. Mm. Mutta tota, mikä mm, se siis on kysymys? lähinnä ajankäytöstä, että paljonko menee Aja, aikaa. Niin paljonko menee aikaa, niin. just näin. Joo, mutta siis tota, ää, se vaihtelee. Sanotaan, että siellä kuvauksissakin menee niin kuin neljästä kuuteen tuntia. Vähän sille niin, silleen niin, vaihtelee. Jo, että että on, vaihtelee, on. Ne, ja joskus ne voi olla 12 tuntia, mm. mutta yleensä ne on sitten poikkeuspäiviä. Että joo. sitten niinä päivinä mä yritän järjestellä niin, että mä en esimerkiksi ole radiossa, mutta ollenkaan. Joo. Mutta joo, mutta ne vaihtelee. Ne vaihtelee viikoittain. Joo. No toi Salattut elämät on ollut siinä mielenkiintoinen kanssa, tietenkin sitä on tehty niin pitkään. Ja onkohan mitään ikinä Suomessa tehty näin pitkään mitään sarjaa? Ei niin, se täyttää nyt tammikuussa 25 vuotta ja niin. kyllä se on kansainvälisestikin niin kuin niin. tosi mittava aika draamasarjalle, ja. että kyllä se on niin kuin poikkeuksellinen. Mutta sieltähän on myös niin kuin moni saanut loistavia niin kuin lähtöjä tai monihan on tehnyt myös loistavan koko uran siinä, mutta niin kuin myös se, että, että sehän on ollut hieno mahdollisuus varmaan aika monelle. Niin, semmoinen ponnahduslauta. Niin. Hmm. Miten sä sitä kommentoisit? No siis joo, kyllä. On sitäkin. Ja, ja ylipäänsä ehkä niinku jotenkin, jos miettii, että mikä sitä selittää, niin kyllä varmasti yksi iso selittävä tekijä on se, se just se jatkuva ja jatkuva iso hmm. että on se, niinku, se, on itsestäkin tosi niinku hämmentävääkin tavallaan se, että jos se tulee niinku neljä päivää viikossa, jaksot päivittäisen raaman, lajityypille ominaisesti ulos telkkarista, niin edelleen niillä on satoja tuhansia katsojia niin. per jakso. Ja ne sadat tuhannet on lähempänä miljoonan rajaa kuin puolen miljoonan rajaa vaikka. On se, kyllä. Et se volyymihan on aivan niin kuin valtava. Että kyllä se on varmasti niin kuin se, se iso tekijä. Mutta sitten tietenkin se, että, että kyllähän semmoiset niin kuin urakehitykset ja semmoiset on niin yksilöllisiä, että niihin vaikuttaa moni muukin asia. Mutta, että, mutta esimerkiksi äh, et, otan, niin, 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 Pablo Ounaskari, joka näyttelee minun hahmoni poikaa, tai näytteli salkkareissa minun hahmoni poikaa, Sallan poikaa Ressua, niin hän on tällä hetkellä teatterikorkeakoulussa. Että mm. Kyllä se on myös semmoinen, varsinkin tuolle nuoriso-osastolle, niin myös semmoinen oppikoulu. Mm. Ja kyllä mä sanon, että kelle tahansa myös ammattilaiselle tuo on semmoinen oppikoulu, tuo tuotanto, koska se on ensinnäkin se koko luokka on just poikkeuksellisen suuri. Mm. Suomen mittakaavassa varsinkin ja sitten tavallaan se, että miten niin hiotusti se koko tuotanto, ihan Hei. se arki siellä Hei. studiolla pyörii. Ni, niin se on niin kuin, näyttelijälle esimerkiksi, niin sä voit täysin luottaa siihen, että kun sä hoidat oman tonttis, niin kaikki muut hoitaa ympärillä. Et sä, sä meet sinne, niin sä niin kuin pum, hyppäät siihen. <laughs> ja sitten sä niin kuin pum, teet sen oman juttus ja kaikki muut tekee myöskin. Mm -hmm. että Aika että to, makea, Se varmaan. on tosi makea ja se on semmoinen... Niin ja sitten joskus, kun menee johonkin muuhun tuotantoon, joka ei ole vaikka se tuotantoprosessi niin, kuin niin loppuunsa hiottu, niin saattaa olla itse aivan silleen, että ymmärrättekö te, miten paljon te tuhlaatte aikaa niin ja niin. rahaa sillä, että tässä kohtaa mietitään tällaista, mm. mikä olisi suunnittelemalla voitu ratkaista mm. jo tuolla. Että et, et, niinku, se, niinku, siellä ei ole semmoisen niinku, tyhjäkäynnille niinku, tilaa niin. esimerkiksi. Onko siellä joitakin tuotannossa myös siellä niinku, taustajoukoissa, jotka on ollut koko ajan? Hyvä kysymys. Kyllä mä uskon, että siellä on semmoisiakin joo, ihmisiä. Niin. Että kyllähän siellä niinku päälle sata ihmistä pyörii sen tuotannon ympärillä niin, niin se koko ajan. Se Ei on oikeasti valtava. Joo. Kaksi kuvaustiimiä ja, ja kaikki. No onko sulla ympärillä sit jotain tiimiä tai niin assaria tai jotain muuta vai hoidaksi tällä hetkellä? I ja... wish. Niin, <laughs> sitä kohdella, sit sinne tavoitekaan. Siis joo, siis se on itse asiassa <laughs> semmoinen asia, joista parin semmoisen, yhtä kiireisen kollegan kanssa aina aika ajoin keskustellaan ja välillä ollaan pohdittu sitäkin, että olisiko, niin kuin, olisiko aiheellista vaikka palkata yhteinen mm. assari, mm. mutta sitten joinakin hetkinä tuntuu, että olisi niin kuin tosi tarpeellista, että joku auttaisi siinä niin kuin jossain, niin kuin vaikka esimerkiksi mä jonkin verran tein somessa jotain kaupallisia yhteistöitä, mutta, mutta se ei ole esimerkiksi semmoinen, jota mä tietoisesti jotenkin työstäisin, mm. mutta että Siinä on se esimerkiksi yksi sellainen haara, missä voisi olla niinku otettavaa, kun sitä systemaattisesti yes. lähtisi tekemään ja myymään ja suunnittelemaan ja markkinoimaan. Mutta sitten tota, sit ehkä siinä tullaan johonkin sellaiseen Mä oon Oulusta kotoisin, niin mä en tiedä, onko jotain se, semmoista pohjoissuomalaista kainostelua ja semmoista niin kuin ylijuurevuutta, että no mihin minä nyt, jopa kai sitten, että mihin minä nyt, kyllä minä nyt itse Niitettä. tämänkin hoidaan. ja mm. Sitten välillä kun on silleen, että niin nyt pitäisi se, hakea se esiintymismekku pesulasta ja sitten samalla buukata toi ja sitten olla yhtä aikaa kampaajan penkissä ja kuvauksissa ja <laughs> radiossa, niin silloin välillä niin miettii, että se olisi muuten tosi hyvä, kun joku hakisi nyt pesulasta. Siis mm. ihan tämmöisiä tavallaan pieniä asioita, mutta ei mulla Oo. Mutta välillä mietin, että pitäisikö olla. Mutta sitten tavallaan mä en koe, että mulla olisi niinku tällä hetkellä kuitenkaan. Ja tässäkin on semmoinen rivien väli, että onko kyse siitä, että mun on vaikea päästä lankoja käsistä. Mm, mm. Vai onko oikeasti tilanne se, että, että mä koen, että ei välttämättä olisi niin paljon tavallaan töitä mun kanssa. Että kannattaisi niinku, niin. ikään kuin vaikka pitää koko päivästä assaria palkata. Mutta olla siinäkin olla monenlaisia malleja. Niin. Mutta Mut joku tuommoinen yhteiskompo voisi joskus niin. olla. Niin, että... kyllä. Mm. Ehkä. Ehkä. Kyllähän silleen, niin kuin jos miettii vaikka joku kiireinen toimitusjohtaja, että ei ole järkeä, että hän tekee jotain tiettyä juttua, kun joku, joku muu voisi tehdä, että hän voi tehdä sitä tuottavaa työtä, että mikä se NS-tuottava työ sulle on. Mm -hmm. että toisaalta myös se tuottava työ siinä mielessä, mistä sä nautit enemmän kuin jotkut asiat on sellaisia pakollisia, jotka Kyllä. on pakko hoitaa, mutta Kyllä. ehkä joku muu voisi ne tehdä, Kyllä. jos vaan antaa sille mahdollisuuden, kyllä. mutta aina tietenkin, jos ottaa jonkun uuden henkilön siihen tekemään, niin aluksenhan se vie aikaa ja resursseja, että oppii tavat ja tietää, kyllä. mitä pitää tehdä ja, niin on. ja kyllä siinä, siinäkin on kynnys. Niin. No. Mutta se sun väikkäri voisi syntyä siinä oikealla kädellä, kun sä antaisit se pesuilla käynnissä. Se on sieltä, ihan totta, niin. joo. Tietenkin mä just tässä mietin, että onko tämä luvallista sanoa, mutta kyllä mun mies hoitaa jo laskutusta, että <laughs> onko hän <laughs> sitten myös. <laughs> <siitä laughs> niin, niin kyllä. En mä tiedä, mutta... Niin ja sulla on kuule sieltä jälki, jälkikasvua tulossa kovaa vauhtia, ja, niin, niin oikeasti voisi olla kyllä. vaikka kesätyön paikkaakin, tai kyllä. siis anteeksi osa-aikaista työtä siinä, vaikka kouluohjassa. Joo ja kyllä itse asiassa semmoista on jo niin tuon 11-vuotiaan kanssa jo ollaankin harjoiteltu tähän esimerkiksi sitten tekee sitä, että hän niputtaa ne mun käsikirjoitukset oikeaan järjestykseen mm. ja merkkaa mun replat ja saa siitä pienen korvauksen. kyllä tämmöistä niinku pientä ollaan jo tehty. Joo. Ei toi ole makee, ihan pakko sanoa, kun mä fanita ihan hulluna Alisia Kiissiä. Hänellä Sama. oli tämmöinen kesäkiertue nyt. Niin hän oli ottanut koko perheen valjasti ja teki siitä tosi makea se, on se lyhyen YouTube-videonkin, missä niinku näytettiin, mitä kukakin heistä teki. Se oli aivan mahtavaa. Hänen niin nuorin lapsi, se en nyt muista, mutta joku kymmenen kieppeillä, niin tota, hän oli sitten bodyguard, kun siellä oli just tapahtunut joku tämmöinen toisella keikalla, ei hänen keikallaan, mutta että oli, oli, heitetty sitten tätä artistia jollakin, niin sitten tämä oli sanonut tämä hänen tota, poikansa, että minä tulen äiti nyt vartioimaan sinua sinne lavalle, ja sitten on ihania videoita, kun se tota, poika on sellaisessa krokseissa siinä, niin vartio, ettei, ettei, kukaan sieltä yleisesti. Mutta että tämmöistä niinku niin. perheyrittäjyyttähän voi olla, kato siellä sitten tulossa. Kyllä, mm. kyllä. Tässä on tullut he, ihan mahtavia vinkkejä niin kuin mun mielestä just tähän urasuunnitteluun. Miten tavoitteellisesti sitä voi tehdä. Toki siihen aina on sijaa sattumalle ja muulle, mutta et kuinka sitä voi oikeasti viedä suuntaan, mihin haluaa. Ja sitten kaikki nämä sun systeemit. Joo. Nämä on ihan niin kuin, mahtavia nämä oikeasti. <laughs> niin, jotenkin sä oot tosi niin kuin, fiksusti ajatellut noita. Ja, ja tuossa se varmasti piilee just se, että kun haluaa tehdä paljon asioita, niin sitten se niin kuin, pakottaa myös etsiä niitä keinoja, että miten se on niin kuin, saa mahdolliseksi itselleen tehdä ja sulla on noin sun systeemit. Vai veikkaa, että siitä moni, moni saa kyllä niin kuin, irti itselleen. Joo, no on ne systeemit ja sitten se semmoinen jotenkin uteliaisuus ja halu oppia. Niin. Just se, se on ehkä niin kuin se semmoinen, että että, just, että ei, ei suhtaudu liian tavallaan varsinkaan ankarasti itseensä kohtaan, vaan menee niin sillä tavalla just rohkeasti uusia asioita kohti, että kokeilee ja tekee. Ja oppii niistä jutuista ja sitten vaan päättää, että miten, miten niihin juttuihin pääsee. Niin kyllä niihin aika moniin juttuihin pääsee. Niin, asioita on tapana järjestyä kun jotain haluaa. mikä on pahinta, mitä voi tapahtua. Niin, saa ei vastaukseksi. Just se. Ihan kamalaa. kyllä. osata useammin sanoa. Ruvetaan sanomaan vaan ei koko ajan, niin alkaa nahka tai niin kuin roolihahmo Salla sanoo. Mutta Hanna, ihanaa, kiitos kun sä olit. Oli tosi kiva jutella sun kanssa ja oikeasti todella hyödyllisiä vinkkejä tuohon urasuunnitteluun ja nimenomaan tuohon, miten sitä, toihan on vähän hajauttamista kanssa, kun on. puhutaan sijoittamistermein, että sitä uraa on hajautettu niin kuin moneen eri tulonlähteeseen, niin se on ihan loistavaa. Joo, oli tosi inspiroivaa saada kuulla tästä sun, mitä kaikkia sä teet, että mä en ole niin viime aikoina seurannut sun uraa niin sanotusti, että oli ihan huikea kurkistus siihen kokonaisuuteen. Ja sähän jaat somessa myös sun arkea ihan kivasti, että jos, vaan kiinnostaa, niin menkää ihmeessä niin, Missä sua voi seurata? No Instassa on Hanna Official on mun Instatili. Se on hyvin semmoinen rento, kylläkin hyvin semmoinen arkea ja intuitiiviseen höpöttelyyn painottuva tili. Et siellä, ja on mulla TikTok-tilikin Hanna-Maria K., mutta se on sitten semmoinen, mitä lapset sanoo, että se on semmoinen, missä äiti käy nolostelemassa. että joko mä laulan tai tanssin tai sitten matkin sallan tai kerron ihmisille, että miten mä muutan mun äänen sallan ääneksi. että tota, että tota, mutta joo, se Insta on kyllä semmoinen, että jos haluat vaikka kysyä jotain, niin sieltä voi laittaa viestiä. Kyllä mä vastailen yleensä aina. Kyllä. Kiitos kun kutsuit. Tämä oli tosi kiva olla täällä. Kiitos kun tulit. Ja jos tykkäät meidän jaksoista, niin seuraa meitä YouTubessa tai sitten tuolla Spotifyssa. Ja sitten Instassa myös löytyy raha.money. Ja nähdään taas seuraavassa jaksossa.